Ups! Pari niin lähetä rotateen, joku on nurkan takana tuolla. Jos puskit siis. Throwing smoke. Throwing flashbang. Tulee midi jota kautta. Vai mitä? Nyt on niin saatana mulle. B-aulas bossi. Flashbang. Ala pommi. Mä oon trokkerut sä. Hei, viva on bossi. Otti pommi. Tepuko se? Se on täällä saitilla, vittu 7-2 tehty. Mitä tekee? Aina oli vihuja. Jää. Yeah. Se on viimeinen. Se on kiri. I'm defusing the bomb. Huge place, huge place. Oh baby, a triple. Teukka has no skins. Teukka is 65. Eikö se oo aalto tulos jo? Jemo takas tuolla tasoitus. Tuo äkkiä. Sokeri, haasta. Miks vittu? Mikä just jemo dunkku? Mitä vittu ihan? TT2. 2 CT. Professori pelaa. Konnektori. 2 vähemmän. Tää on vitu. Pas nip. TT2. Okei. Okay. Heaven ja CT. Niin, joo. Teukko otta. Ei hätää. Helppo kuin ammutti. Eikö täällä on... Mitä monta täällä on peillä? No, käyhän tämä kirkosta. Kiitos. Aale vaan sit siitä. Kirkko. Mitä teen puutista? Mitä teen vessassa? Mä jään B. Pistää Rönnille snapin. Yks oli avikalla kai tuohon B. Toksikis. No, mä vastaan suskille. Jää vähän pit. Vastaat suskille, mä älä nyt vittu. Pakko. Flag. Mä oon pasko enää vittu, lähetään siitä. Wow, mitä? He's coming. Vittu kun ois ollut teokkia, kai tänne vähän hevittu. Antakaa viimeinen, niin te kattaa semmosen äkäsen ässä YouTube. Kill last one, yes, no YouTube, monet. Päästä tämä ei. Yes. Niin te jotka, me päästään kohta YouTubeen. Joo, ässä sijoittanut. YouTube. Love me if you can. Ei vittu, ei kerro tää. Ja me ostetaan, eikö? Mä ostin jo viime rundilla. Mitä teistä? Mitä teen tuutista? No menen tänne vittu päriseen tän sheriffin kanssa. Hyvä kun mä oon mutennut sen, niin mä kuulen sitä infoin. Voin sanoa jos kuuluu mitään mielenkiintoa. Tomi, tää mä voin kuvaa sitä pelaajan peille, niin vaan kevään avittaa. Mutta käy. Niin. Jees. Se olikin vaan A. Se on mulle. Tää on vähän mielenkiintoa. Bullshit. Tossa on A. Voi vittu muna hiiri. Yks maini. Kaks maini. Molemmat on maini. Eikä sheriffi osu sit vittu yhtään mihinkään tän laville, et nyt vittu vaan otti. Kato Rannik, pitää olla tämmönen. Mä kato. Ottaa mua tän, mä tein pelle. Trukilla. Tollanen, molemmat trukki. Ylhäällä yks. Taakoita. Mitä se sanoo ihmeellinen lintu, kuten pihassa se on ihan
Vittu mä reporttaan tää illoin, missä Flo täältä toi ton chat. Mä valotan, Mä valotan seitä. Mä oon osunut. Miksei Vesti puhu mitään? Ei se usko. Minkä näis? Longi plant, jos met longi plant, longi. Monta siellä on? Ammo! Voi vittu! Toi saatana ku ei hiiri. Älä nyt vittu! Piilo on pois. Ahau! Oi! Kuka meni lähti? Longi yks. Longi lähti haastaa. Läpäs siellä joku huomut. Puttis siellä ne. Pakitti. Joo, harma. Boosti tyhji. Varokaa tuolla voi olla tuolla. Ihan vitus. Ovi kaks. Mukaan vaan ja plänttivään. Miks täällä vituu pikkuhuoneessa? Mä moraan sen. Ai saa teukka. Hyvä teukka. Joo, teukka vaan vetää. Vittu sä oot teukka hyvä. Very good, Mr. Teukka. Teukka sais mä imee sun munaa. No, itse asiassa kyllä. Teukka vaan.